Kuudes lähtö. Kultajousi yhteistyössä. Lähtöauto on liikkeellä. Toto 653, Toto 4 avaus. Ryhmä elämiverisille 2020 metriä enintään 4500 euroa tienanneille. Täysi tusin auton siivekkeiden takana. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään hyvin matkaan 3 John Hoss, sitä haastaa kiihdytyksessä 4 Jack of All Trades, laukkaa 7 Ammon Carden kiihdytykseen, siellä sisällä vastailee myös vielä 1 Sealed Lips, ja kun kaare koittaa, iso suosikki 3 John Hoss lipuu kärkeen. 4 Jack of All Trades toisella, johtavan takana 1 Sealed Lips, sisällä laukkaa myös 12 Space Lee. 9 Shakir on neljäntenä, sen takana on sisärataa pitkin 2 X-Ray CD, sitten toisella 5 Ecarte, avauspuolikas täyttyy takasuoralla John Hossin ja Olli Koivusen tahtiin 14.3. Johtava rinnalla 4 Jack of All Trades, johtavan takana 1 Sealed Lips, 9 Shakir toisessa ulkona, 3 sisällä 2 X-Ray CD, 3. Hylätään 7 Ammon Carden, Jani Ruotsalainen syynä pitkä laukka numero 7 juoksu hylätty. Hänillä laukkaa lyhyesti toisella radalla 8 BVD Imagine. Kolmannessa ulkona 5 Ecarte, sen takana neljännessä ulkona 10 Like Cherry Cotton. Sisärataan neljäntenä 11 Ballroom Blitz, hylätään 12 Space Lee, Mikko Jokiaho syynä pitkä laukka numero 12 juoksu on hylätty. 16.7. Kierroksen tempo. Kultajousen nimikko lähdössä kiri kierroksen käynnistää. Iso suosikki 3 John Hoss. 4 Jack of All Trades puolittain rinnalla. 1 Sealed Lips johtavan takana. 9 Shakir toisessa ulkona. 3. sisällä 2 X-Ray CD. 4. sisällä 11 Ballroom Blitz. 5. sisällä 6 Secret Forever. Ja 6. sisällä 8 BVD Imagine. 3. ulkona puolestaan 5 Ecarte. Takanaan 10 Like Cherry Cotton. Ja Ecarte nyt kolmannesta ulkoa suunnistaa kirin kolmannelle, kun takasuoralla ollaan viimeistä kertaa. Kolmas väliaika on 16.0 edelleen numeron 3 John Hoss nimiin. 4 Jack of All Trades rinnalla. 9 Shakir jää toiseen ulos, kun kolmatta kirii 5 Ecarte ja lähestyykin kärkeä. Johtavan takana 1 Sealed Lips. Kolmanteen ulos noussut 11 Ballroom Blitz. Sisällä kolmantena 2 X-Ray CD, kun karteesta matkaa maaliin reilut 300 metriä. Kärjessä 3 John Hoss. Hyvin rinnalla tsemppaa 4 Jack of All Trades. Kolmannella ei enää kiri kannan numerolla 5 Ecarte. Näin toisesta ulkoa mahdollisuus numero 9 Shakir ja se kiriin kolmannelle, johtavan takana 1 Sealed Lips. Suoraan tullaan 3 John Hossaa kovan haasteen numero 4 Jack of All Trades, joka vyöryy kärkeen. 3 John Hoss kakkosena, sitä lähestyy 9 Shakir vahvaan voittoon 4 Jack of All Trades. Viimeiset 500 metriä, lähdön 6 esittelyyn 10 minuuttia. Viime 16.5 on voitto tulos numero 4 Jack of All Trades ja Ari Moilanen julistaa voittajaksi.
Kultaisen nimikko lähdössä runnoon johtovarinata voittoon 4 Jack of All Trades. Team Tuhmat pojat omistavat ravipalvelu Ilkka Korpi Oy ja Jari Jormanainen ovat kasvattajia. Ari Hartikainen valmentaa ja Ari Moilanen puolestaan ohjasti voiton. Voittotulos 16-5 on 5-vuotiaan runnan uusi ennätys ja uran kolmas voitto. Tulee tästä. Onnea. Ari Moilanen päättää, että hän ei työpaikaltaan poistu. Jack of all trades. Onko sillä vielä virtaa näin paljon lähden jälkeenkin? No joo, ja nämä kärryt pitäisi saada vaihdettua seuraavaan lähtöön, että lyhyet tarinat nyt. Se riippuu ihan sinusta. No hei, oli väkivahva suoritus. Te lähditte lujaa liikenteeseen ja te lopetitte lujaa. No joo, että kyllä se vähän arvelutti, kun jäi noin hyvän hevosen rinnalle, että mitenhän tässä käy. Mutta ei, tämä on kyllä tosi lunki kaveri ja meni rauhassa siinä. Ja kyllä se tuntui tuossa suoraan alussa, että se pinnistää vielä ohi. Upea suoritus. Onneksi olkoon. Kiitos. Bad Boys on Jack of All Tradesin voitto biisinä. Jatketaan me täältä seremoniapaikalta, sillä täältä löytyy lisää tuhmia poikia. Pekka Sipiläinen, hevosen omistaja porukasta. Onneksi olkoon. No, kiitos paljon. No, sä sanoitkin, että tämä on kyllä rauhallinen tapaus, mutta siellä oli nyt tilanne päällä. Kärryt piti mennä vaihtaa. Näin se on, että mennään pienellä kalustolla. No hei, kerro hevosesta. Tämä on ollut teillä ihan aika pienestä tai nuoresta asti. Joo, mä olisin tämä Ilkalta niin vuoden vanhana. Siitä se on ollut meillä. Mikä siinä silloin teitä ihastutti, että päädyitte ostamaan sen? No suku, S.I. Voto. Se on mieleinen. No kyllä, joo, pitkäaikaisia kilpahevosia. No tästä on tulossa hyvää vauhtia semmoinen. Olette varmasti ollut hirveän tyytyväisiä tähän ura-alkuun. No ei oikein alkuun, että se vuosi sitten se voitti täällä Vermossa, mutta sitten tuli vähän ongelmia ja on ollut vähän takkusta, mutta nyt näyttää hyvältä. Ja tuntuu varmasti sitäkin paremmalta. No kyllä se näin on. Hei Pekka, kerro sinusta itsestäsi, minkälainen hevosmies olet? No mä oon koko ikäni ollut hevosten kanssa tekemisissä. Mä tulin Hartikaiselle töihin 82 vuonna, muistaakseni. Siitä sitten ollut hevoshommissa ja tällä hetkellä kengittelen aika paljon hevosia. Ravihevonen on upea eläin. Hevonen kokonaisuudessaan on upea eläin. Mikä sinua nimenomaan siinä kiehtoo? No se hevonen yksilönä ja ne on kaikki erilaisia. Mikä muuten on tämän luonteen piirre? Minkälainen tyyppi tämä on? Tämä on ihan lungityyppi, että se on niin rauhallinen ja kiva hevonen muut. Kerro sitten vielä teidän porukasta. Team Tuhmat pojat. Joo, siinä on Hautalan Teuvo ja Hartikaisen Ari ja minä. Mikä teidän perisynti on? Jaa. No jotkut sellaiset syksyiset rapuillat ihan varmasti. Näin se voi olla. Oikein paljon onnea, Jack of All Trades. Toivotaan upeata kautta. Joo, kiitos paljon.